Moi! Mä valmistuin lukiosta viime keväänä ja kirjoitin yhteensä 7 ainetta aika mallikkaasti. Ja nyt käydään läpi, että miten mä valmistauduin kirjoituksiin, eli paljonko mä luin ja miten mä luin. Heti alkuun täytyy myöntää, että äikkäli näistä 7 aineesta selkeästi se, johon mä luin huonoiten. Ja mua auttoi kyllä tosi paljon se, että mä olin jo valmiiksi aika hyvä äikässä. Äikän lukemisen kanssa mä olin aika hukassa. Mä luin ehkä 20 tuntia ja en usko, että siitäkään oli kauheasti hyötyä kirjoitusten kannalta. Vinkit, mitä mä nyt tässä kohtaa voin antaa, on, että keskity niiden omien toistuvien virheiden korjaamiseen ja älä ota mustamallia. Mut joo, mennään suosiolla niihin loppuihin aineisiin, jotka mä oikeasti luin vähän paremmin. Englannin lukemisen mä aloitin lukuloman alussa. Luin yhteensä semmoista 50 tuntia, eli semmoisen reilun tunnin päivässä. Tähän väliin ehkä hyvä mainita, että mulla oli joka aineessa niin, että kun mä aloitin lukemisen, niin mä pyrin sitten myös lukemaan joka päivä kirjoituksiin asti, aina kun vaan mahdollista. Ja esimerkiksi lukuloman lopulla se tarkoitti sit sitä, että kun mä kirjoitin vikana keväänä 4 ainetta, niin mä luin joka päivä vähän reilu tunnin per aine, eli semmoisen 4-5 tuntia yhteensä, ja mun jokainen päivä näytti sit samalta. Ei ollut mitään taukopäiviä tai matikka-fysiikkapäiviä tai mitään vastaavaa. Mut joo, mun englannin lukeminen tosiaan koostuu pääasiassa 2 asiasta. Mä ostin ensinnäkin Studeon englannin preppaajan, joka on siis tämmönen valmis kertausmateriaali. Ja mä voisin vaikka nyt nopea listata, että mitkä oli sen hyvät ja huonot puolet mun mielestä. Ensinnäkin se maksaa, muistaakseni 50. Toiseksi se on selkeästi tarkoitettu tämmöiseksi lukion kertauskurssin materiaaliksi. Eli siellä on jonkun verran ryhmätöitä ja pari työskentelyä, mistä sitten ei jokaisesti hyötyä, jos aiot yksin sen kanssa lukee kirjoituksia. Mutta on sitten toisaalta paljon hyviäkin puolia. Ensinnäkin se antaa, niin kuin kertausmateriaalit yleensä, antaa tämmöisen selkeän lukusuunnitelman, mitä sitä on helppo noudattaa. Toiseksi siellä oli tarpeeksi tekemistä ja paljon hyviä tehtäviä, vaikka kaikista en itse tykännytkään. Lisäksi se materiaali oli mun mielestä tosi monipuolinen, että siellä oli kyllä tehtäviä jokaiselta osa-alueelta, mitä nyt YÖ-kokeessa testataan. Ei ole sen puolesta valittamista. Toisena välineenä mä käytin Ankia. Jos Anki ei ole ennalta tuttu, niin kyseessä on siis tämmönen softa kääntökorttien tekemiseen ja niiden kautta opiskeluun. Sillä voi siis luoda omia kääntökortteja tai sinne voi tuoda tämmöisiä valmiita kääntökorttipakkoja, joiden kautta sitten opiskella. Sen saa siis puhelimellekin, mutta itse käytin sitä koneella. Mä itse käytin Ankia siis englannissa adjektiivien ja sanontojen opettelemiseen. Ja koin kyllä, että siitä oli tosi paljon hyötyä tätä pitkän englannin kirjoitelmaa ajatellen. Mä loin osan mun pakoista tekoälyllä ja osan mä siirsin Studeosta. Siellä oli pari Quizlet-pakkaa, joissa oli adjektiiveja ja sanontoja, niin mä sit siirsin nekin Ankiin ja opiskelin sitä kautta. Quizlet on siis muuten aika vastaava kuin Anki, paitsi että Quizletissä ne kaikki parhaat ominaisuudet maksaa ja vaatii siis sen Quizlet Plus-jäsenyyden. Eli luekortin etupuoli, mieti vastaus, käännä kortti, valitse kuinka hyvin meni ja toista. Eli Anki tosiaan pidentää sitä kertausväliä sen valinnan perusteella. Eli jos sä vaikka ekalla kerralla valitset helppo, niin se sana tulee uudestaan huomenna. Ja jos sä huomennakin valitset helppo, niin sit se siirtyy ehkä, olisiko 5 päivän päähän tai jotain vastaavaa. Eli nyt psykologia ja yhteiskuntaoppi yhdessä, koska niissä mun lukusuunnitelma oli ihan täysin sama. Se meni about näin. Tiivistä aineen koko lukion oppimäärä Anki pakaksi ja käytä Ankia. En oikeastaan tehnyt yhtään mitään muuta. En tehnyt yksiäkään muistiinpanoja, en kuunnellut podcasteja tai katsonut videoita tai muuta vastaavaa. Molemmissa aineissa ehkä vähän alle puolet opiskelusta oli ensin vaan oppikirjojen läpikäymistä ja niiden kääntökorttien väsäämistä. Ja sit vähän yli puolet oli kääntökorttien kautta opiskelua. Psykologian mä tiivistin ihan sattumalta tasan 500 kääntökorttiin ja yhteiskuntaopin vähän yli 500 kääntökorttiin. Mä aloitin yhteiskuntaopin lukemisen hiihtolomalla, eli semmonen kuukausi ennen kirjoituksia. Ja mulla tuli itse asiassa niin kiire, että mä en edes kerännyt tekemään kääntökortteja siitä 3. kurssista. Piti sitten vaan kokeessa väistellä kaikki 3. kurssin kysymykset. Kuukausi on mun mielestä ehkä vähän lyhyt aika reaalikokeeseen lukemiseen, ainakin jos tähtää niihin korkeimpiin arvosanoihin. Yhteensä mä luin about 70 tuntia, eli semmonen 2 tuntia päivässä keskimäärin. Psykologian mä kirjoitin abisyksyllä. Mä aloitin lukemaan heinäkuun tokalla viikolla, eli semmoset 2,5 kuukautta ennen kirjoituksia suunnilleen.
Yhteensä mä luin about 120 tuntia, eli semmonen 1,5 tuntia päivässä keskimäärin. Tässä näkyy vielä vähän taustalla, että millaisia mun kääntökortit esimerkiksi oli. Osa oli lyhyitä, niissä saattoi olla vaikka vaan yksi käsite, ja osa oli sitten huomattavastikin pidempiä. Jos kiinnostaa vilkaista tarkemmin tai vaikka hyödyntää näitä pakkoja omassa opiskelussa, niin mä laitan tonne deskiin linkin, mistä nää voi ladata omaan käyttöön. Sitten on jäljellä vielä pitkä matikka, fysiikka ja kemia. Ja jos mahdollista, niin näissä mun lukusuunnitelma oli vieläkin yksinkertaisempi. Eli mä luin nämä kaikki 3 ainetta lähestulkoon pelkästään Mafynettiä käyttäen. Vikoina iltoina ennen kokeita mä saatoin ehkä selailla oppikirjoja vähän läpi, mutta käytännössä muuten käytin pelkästään Mafynettiä. Mulla kävi vielä silleen hyvin, että koulu tarjosi näihin kaikkiin 3 aineeseen tämän Mafynetin kertausmateriaalin ilmaiseksi. Eli ei tarvinnut edes omaa rahaa käyttää, mutta olisi ollut kyllä valmis ostaa omalla rahallakin, varsinkin sen jälkeen, kun mä huomasin kemian jälkeen, että miten paljon hyötyä tästä kertausmateriaalista oli. Mafynetissä vaan mun mielestä yksinkertaisesti yhdistyy tosi monta hyvää asiaa. Ensinnäkin lukeminen perustuu melkein kokonaan tehtävien tekemiseen, ja teorian lukemista on oikeastaan niin vähän kuin mahdollista. Ja mun mielestä just niin sen kuuluukin olla varsinkin näissä aineissa. Lisäksi tehtävät on tarpeeksi vaikeita, ymmärrän hyvin jos jonkun mielestä ne on liiankin vaikeita, ja niitä on myös tarpeeksi paljon. Sitten ainakin jos Mafynettiä hakkaa paljon, niin aiheet myös toistuu. Ekana opiskeltavat asiatkaan ei pääse unohtumaan, kun ne tulee vielä vastaan monta kertaa myöhemminkin. Mä oon myös itse suht kilpailuhenkinen ja se, että omaa kehitystä voi seurata semmoiselta käyrältä ja verrata siihen tavoitekäyrään siinä vieressä, niin lisäsi ainakin omaa motivaatiota huomattavasti ja oikeastaan tosi paljon. Joskus harvoin melkeinpä halus mennä opiskelemaan ihan vaan, että pysyy sen tavoitekäyrä edellä. Mut joo, näiden pointtien takia mä itse tykkäsin Mafynetistä tosi paljon. En sano, etteikö näitä asioita löytyisi myös muualta, mutta itse en oikeastaan edes perehtynyt vaihtoehtoihin, niin vaikea sanoa. Mä voin laittaa tähän vielä näkyviin jotain tilastoja, mitä Mafynetistä löytyy. Mut kemian kirjoitin tosiaan abisyksyllä. Aloitin lukemaan heinäkuun alusta ja luin yhteensä noin 117 tuntia. Eli semmonen 1,5 tuntia päivässä keskimäärin. Matikan ja fysiikan kirjoitin tosiaan viime keväänä. Niiden lukemisen aloitin tosi hyvissä ajoin, eli joulukuun alusta jo. Fysiikkaa luin about 115 tuntia ehkä ja matikkaa about 120. Molempien kohdalla se tarkoittaa noin tuntia päivässä, ehkä vähän päälle. Jos joku nyt miettii, että miksi mä luin just näin, niin käytännössä mä uskon, että tehtävien tekeminen on aika lailla tehokkain tapa opiskella. Siksi mun lukeminen koostukin käytännössä pelkästään tehtävien tekemisestä. Mä itse uskon, että nämä mun tulokset oli pitkälti mun kirjoituksiin lukemisen ansiota, mutta olisi toisaalta vähän epärehellistä jättää kertomatta, että mulla siis meni koulu tosi hyvin jo ennen kirjoituksiakin. Mä tulin lukioon melkein 10 keskiarvolla, eikä mun lukion kurssiarvosanoissakaan ollut paljon valittamista. Tähän loppuun mä haluan vielä sanoa, että vaikka mä nyt kerron, että montako tuntia mä luin mitäkin ainetta, niin mun mielestä silti opiskelussa ei kannata keskittyä siihen määrään, vaan laatuun. Jos lukusuunnitelma perustuu tunteihin, niin siinä käy tosi helposti niin, että sitä opiskelusta tulee aika tehotonta, kun laadun sijasta keskittyy vaan siihen, että montako tuntia on lukenut. Mä itse tein niin, että esimerkiksi psykologiassa mä kävin joka päivä läpi tietyn määrän niitä kääntökortteja, ja siinä sitten kesti se 1-2 tuntia, vähän riippuen siitä, että kuinka tehokas mä olin siinä päivänä. Mut joo, toivottavasti tästä videosta oli sullekin jotain hyötyä. Kiitos paljon kun katsoit, ja moikka!